Morjens! Ja kohta saatte niin hieno spinneri esittelyyn, että jalla ei voi. Te vaan räävitte. Siis tähän mulle tuli herra 1100 tilaajaa. Mä en nyt varmaan tänään pelata Taprikkeria. Mä en tee spinneri sitten, koska mä sain kultaisen hopea spinnerin. Ja sitten mulla tuli semmonen maastonen äitiltä, joka on tosi hyvä. Ja no... Mulla on tämmönen sininen tällä hetkellä vielä. Joo, niin minähän se seuraavassa kosketaan nyt. Se olisi kuule moro. Morjes! Mä oon lautu 51 ja 3,5 biljoonaa piliä. Mä en tois. Miksi te kannattaa paina pelissä on tullut kun ei ota. Siis tää alue maksaa jiljoon. Meillä on jotain biljoona ihan yleinen. Nope. Eli tähän rahaa. Katsokaa me ei vähän niitäkin rahaa. Ei minä kyllä tuu mitään rahaa, kun meillä on biljoona. Katsokaa vaan. 27, 28, 21. Mutta minä en tuolla tänne voi. Se on tuota pre-gemmia. Rahaa vaikka pre-gemmia. Mulla tulee 4 biljoonaa. Mä haluan päivittää sen, niin mulla tulee niinku... En jaksa sanoa. Meille tulee odottaa kuinka paljon. Se maksaa sit 47 biljoonaa. Ja tossa tulee 4 miljoonaa. Aika ihmeellistä. Hyi helkutti, kattokaa mikä äimä äsken sai. Se tommosen. Se on niin legendaarinen. Tämä koira. Ihan oikeesti, ihan liiakin hieno. Mun rakas koirani. Mutta päivän video saattaa nyt yleensä, koska meillä on hommaa niin aikaa. Täällä kaikki on siis ihan Taavikko hieno. Ai. Tää on hullu. Mutta mä ei makaan mielestä oo mitään. Koska kohta saa 4 biljoonaa. Mä nyt ihan rahaa, mutta katsotaan paljonko saa. Tuolla näkyy tuo 13. Niissä lukee tuo... Sillä tuo kahvikuppi. No, parempi laiteta helle. Nyt ei hyvä. Ui. Mitä? Me ei tätä sitä paljon mitään. Tuo tuli vaikka 7, mutta nyt löytyy saada paljon enemmän. Katsokaa 4 biljoonaa. Se olisi noin biljoonia onkin. Täällä maksaa trolleja jo. Mutta en minä saa noita vasta. Mä ostasin mieluummin joku kaupungin tuosta. Tälläkin tehdään näitä. Ja... Ei istu. Se kattokaa, että peli tekee niin paljon money. No me tehdään ihan hirveän money. 3 minuuttia kuvattu. Jep. Oi. Onko multa piti poistaa. Mikäs nyt olikaan? Tämä. Mikä on hitto nyt tämä oli? Se. Näin, mikä tulikaan se. Spotify, niin mä voin tehdä musiikki näihin. Mä tein mikä se oli niin vaarallista. Äiti poisti, en minä. Voi maksaa 20 gemmiä. Pre-games, no todellakaan mä pre-games. Pelissä on aika helpomassa. Se on gimmiä, kun se on free ja sitten tämä hahmottaa. Siis toi maksaa ne... No, meillä meni kyllä puolet rahat. Meillä meni puolet rahoista jätkät. Puolet! Joo, tästä mä en sitten tehnytkään niin pitkä video, koska tää video on tässä. Ja... Mä tein suoraan perään uuden videon, niin se olisi kyllä moro.